Kulman siirtäminen. Siirrä kulma ABC suoralle S-pisteeseen P. Aseta harppi kulman ABC kärkipisteeseen P ja piirrä ympyrän kaari. Toista tämä suoran S-pisteessä P. Harpin säde ei saa muuttua. Aseta harppi kulman kyljen ja kaaren leikkauspisteeseen ja piirrä kaari, joka kulkee saman kulman toisen kyljen ja kaaren leikkauspisteen kautta. Toista tämä siten, että harpin kärki on suoran S- ja kaaren leikkauspisteessä. Piirrä pisteestä P puolisuora kaarien leikkauspisteen kautta.